TTS on sellainen ainutlaatuinen kohtaamispaikka, missä kohtaa alan tutkijat, alalle tulijat ja alan kokeneet konkarit. Ne voi oppia toisiltaan ja kehittää yhdessä uutta. Meillä keskiössä on se, että opiskelija oppii kiinnittämään kriittisiin kohtiin huomiota, että se oppiminen olisi mahdollisimman tehokasta. Rakennusalalle tulee robotiikka ja tietomallintaminen kovaa vauhtia, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö edelleen tarvittaisi silmien ja käsien koordinaatiota. Entistä tärkeämmäksi tulee se, että ymmärtää kokonaisuuksia ja miten se oma työ nivoutuu palvelemaan muita. Täällä TTS:llä me ollaan mukana esimerkiksi robottien kehittämisessä ja erilaisissa koneiden etäohjausten tuotekehitysprojekteissa. Se vaatii opiskelijoilta oppimaan oppimisen kykyjä. Rakennusalan haasteena on se, että se on fyysisesti kovaa työtä jatkossakin. Mahdollisuus on se, että kun yhden työn tekee hyvin, siitä avautuu tosi paljon erilaisia mahdollisuuksia. Työn tuottavuushan ei tipahda taivaasta, vaan se tapahtuu ihmisten sisällä, ennen kaikkea dialogin kautta, kun ihmiset oppii toisiltaan ja uskaltaa ajatella asioita uusiksi. Pitää katsoa erilaisia näkökulmia vahvimpien perusteiden kautta. Kaikki koulutukset ja näyttökokeet räätälöidään työpaikan tarjoajien tarpeisiin. Eli että näyttökokeen jälkeen meidän opiskelija olisi mahdollisimman valmis ensimmäiseen työpäivään.